Tämä on tosiaan yksi suurimmista muutoksista lääkärinlausuntoihin pitkään aikaan. Webinaarissa tänään käymme sitä läpi, miten lääkärinlausunnon kirjoittaminen muuttuu uuden sähköisen BC-lausunnon myötä. Kerromme, miten lausunnon rakenne uudistuu ja mikä on tarpeellinen ja riittävä tieto lausunnossa. Samalla tuomme esimerkkien avulla käytännönläheisesti esiin, miksi tällä sisällöllä on suuri merkitys. Lääkärin työssä muutokset näkyvät siten, että lausuntorakenne että tapa, jolla tieto kulkee, muuttuvat. Kyseessä on sähköinen lääkärinlausunto ja tämä tarkoittaa sitä, että lausunto tallentuu aina kantaan ja asiakkaan suostumuksella lääkäri voi sen välittää suoraan Kelaan tai työeläkealalle tai tarvittaessa molempiin. Monelle lääkärille tämä toimintatapa on jo tuttu A-todistusten välityksestä Kelaan. Samalla keskeinen uudistus on se, että aiemmat erilliset BC-lausunnot yhdistyvät yhdeksi sähköiseksi BC-lausunnoksi. Lisäksi kantapalveluun tallennetut lausunnot ovat lääkäreiden käytettävissä, mikä helpottaa tiedon hyödyntämistä eri hoitotilanteissa. Ja potilas voi tarkastella omia lausuntojaan myös Omakannassa. Aikataulun osalta asiakastietolain myötä terveydenhuollon tulee tallentaa C-lausunnot kantapalveluihin viimeistään 1.10.2026. Nykyisellään B-lausunnosta on olemassa sähköinen lausunto, C-lausunto on vain paperimuotoisena. Nykyiseen sähköisen B-lausunnon vastaanotto Kelassa päättyy 1.10.2027. Miten nämä muutokset sitten näkyvät lääkäreille käytännössä? Aikataulumuutoksille tulee vaihtelemaan potilastietojärjestelmittäin. Kantapalvelussa on valmius lausunnon tallentamiseen, mutta kantapalvelut voivat välittää ja Kela vastaanottaa lausuntoja syyskuussa 2026 ja työeläkeala tulee mukaan vuoden 2027 alkupuolella. Jotta saamme käsityksen tämän kokonaisuuden mittakaavasta, muutama luku taustaksi. Vuonna 2025 Kelaan toimitettiin lähes 760 000 B-lausuntoa ja 85 000 C-lausuntoa. B-lausunnoista vain 24% oli sähköisiä ja valtaosa kulki edelleen muita kanavia pitkin, kuten postitse tai erilaisina liitetiedostoina. Käytännössä tämä tarkoittaa, että tieto ei siirry digitaalisessa rakenteisessa muodossa. Nykyinen vuonna 2018 käyttöön otettu sähköinen B-lausunto ei mutkikkuutensa vuoksi koskaan vakiintunut laajaan käyttöön. Lausunnon uudistustarve onkin syntynyt useasta suunnasta. Sähköinen B-lausunto on tarvinnut uudistamista. C-lausunto on pitänyt saattaa paperimuodosta sähköiseksi ja laajemmin taustalla on ollut koko terveydenhuollon siirtymä rakenteiseen ja sähköiseen tiedon tallentamiseen ja välitykseen. Lisäksi keskeinen tekijä on ollut tarve tietoturvallisiin ja luotettaviin ratkaisuihin. Uuden BC-lausunnon suunnittelussa lähdettiin liikkeelle käytännön tarpeista. Rakennetta on valmisteltu tiiviissä yhteistyössä käytännön työtä tekevien lääkäreiden kanssa ja keskeiset kehittämisehdotukset on välitetty myös potilastietojärjestelmien toimittajille. Potilastietojärjestelmien toimittajien vastuulla on lausunnon käytettävyys, eli hyvin konkreettiset asiat. Miten lausunto jäsentyy kirjoitettaessa, miltä eri kohdat näyttävät ja kuinka sujuvasti tekstiä voi muokata ja tuleeko käyttöön älyapureita lausunnon laatimiseen. Tavoitteena on, että lausunnon kirjoittaminen olisi nykyistä selkeämpää, johdonmukaisempaa ja paremmin tukeutuvaa niihin tietoihin, jotka potilastiedoissa jo valmiiksi ovat. Eli käytännössä sitä, että kaikkea ei tarvitse kirjoittaa uudelleen, vaan olemassa oleva tieto tukee lausunnon laatimista ja kokonaisuus rakentuu sen päälle. Lääkärinlausu on hyvin konkreettisesti se kohta, jossa lääkärin kliininen arvio muuttuu kirjoitetuksi tiedoksi.
ja siirtyy eteenpäin päätöksenteon pohjaksi, eli siihen, miten potilaan oikeus etuuteen arvioidaan ja toteutuu. Siksi potilastyötä tekevän lääkärin on tärkeää hahmottaa, mitä varten lausuntoja tehdään ja miksi niiden sisällöllä on merkitystä. Se, miten helppoa lausunnon laatiminen on, vaihtelee paljon. Siihen vaikuttaa esimerkiksi se, onko potilas tutkittu ja diagnosoitu hyvin, onko hoito toteutunut suunnitellusti ja onko kirjoittavalla lääkärillä riittävät tiedot käytettävissään. Käytännössä lausunto on näiden asioiden koonti. Potilastietojärjestelmään ja kantapotilastietovarantoon kertyneet tiedot muodostavat sen perustan. Jatkossa tätä työtä tukevat myös uudet välineet, kuten älyavusteinen tiedon kokoaminen potilaan tiedoista. Ja juuri tähän samaan logiikkaan perustuu myös PC-lausunnon rakenne. Lausunnon tarkoitus avaa lääkärille täytettäväksi juuri ne kohdat, jotka ovat kyseisen etuuden kannalta olennaiset. BC-lausunnolla on useita käyttötarkoituksia, kuten työkyky, kuntoutus, vammaisetuudet ja lääkkeet. Työkykyä koskevassa lausunnossa valitaan esimerkiksi sairauspäiväraha, kuntoutustuki tai työkyvyttömyyseläke. Kun valitsee sairauspäivärahan, avautuvat juuri siihen etuuteen liittyvät keskeiset osiot. Sairauspäivärahaa varten korostuvat erityisesti työ- ja toimintakykyä kuvaavat tiedot. Keskeiset oireet ja löydökset, sairauden vaikutus arjessa ja työssä selviytymiseen sekä arvio työkyvyttömyyden kestosta ja ennusteesta. Lääkkeiden ja kliinisten ravintovalmisteiden korvausoikeutta varten lausunto on rakenteeltaan suppeampi. Tällöin keskiössä ovat diagnoosi, hoidon toteutuminen, hoitosuunnitelma sekä lääkehoidon korvausoikeuden mukaiset tiedot. Vammaisetuuksia varten puolestaan korostuvat arjessa selviytymiseen ja toimintakykyyn vaikuttavat tekijät. Hyvä lääkärin lausunto perustuu totuuteen ja lääkärin tekemiin tutkimuksiin ja havaintoihin ja potilaan hoidosta aiemmin kertyneeseen tietoon. Etuuden hylkääminen asiakkaalta Kelassa tai työeläkealalla ei ole kenenkään etu. Potilaalle se voi olla hyvin vakava tilanne. Se voi tarkoittaa sitä, että toimeentulo jää epävarmaksi tai puuttuu kokonaan. Siksi on tärkeää, että lausunnossa on mukana kaikki se tieto, jota päätöksenteossa tarvitaan. Selkeästi esitettynä ja perusteltuna. Hylkäävien päätösten taustalla ei ole useinkaan yksittäinen syy, vaan päätöksenteon kannalta tieto jää puutteelliseksi. Keskeisiä haasteita lääkäreillä ovat esimerkiksi työkyvyttömyyden käsitteiden erojen hahmottaminen, eli ammatillisen työkyvyttömyyden arvio sairauspäivärahassa ja yleisen työkyvyttömyyden arvio työkyvyttömyyseläkkeissä. Lisäksi itse sairauden kuvaus sekä sen vaikutus työ- ja toimintakykyyn jäävät usein liian niukoiksi tai ylätasoisiksi. Ja tässä kohdassa tullaan suoraan lausunnon rakenteen merkitykseen. Siinä pyritään ohjaamaan siihen, että nämä keskeiset asiat tulevat kuvatuksi. Diagnoosien lukumäärä tai lausunnon pituus ei ratkaise lausunnon hyvyyttä. Hyvä lausunto ei ole mahdollisimman pitkä tai kattava, vaan tarkoituksensa sopiva. Sen sisältö vastaa siihen kysymykseen, jota varten lausunto on laadittu. Hyvä lääkärin lausunnon laatiminen on olennainen osa lääkärin työtä. Sen kautta varmistetaan, että potilaan tilanne tulee kuvattua niin, että oikeusetuuteen voidaan arvioida asianmukaisesti asiakirjoista. Käytännössä tässä korostuu ainakin 4 keskeistä periaatetta. Ensimmäinen näistä on olennaisuus. Lausuntoon tarvitaan ne tiedot, jotka auttavat ymmärtämään potilaan tilannetta juuri kyseisen etuuden näkökulmasta. Esimerkiksi sairauspäivärahassa olennaista ei ole koko potilaan sairaushistoria, vaan ne tiedot, jotka selittävät tämänhetkistä työkyvyttömyyttä. Toinen periaate on yhteys toimintakykyyn. Diagnoosi ei yksin riitä, vaan keskeistä on kuvata, miten sairaus näkyy potilaan arjessa ja työssä. Eli pelkkä toteamus työkyvytön selkäkivun vuoksi ei riitä, vaan olennaista on kuvata, pystyykö potilas istumaan, kävelemään tai tekemään omaa työtään.
Kolmas periaate on perusteltu kokonaisarvio. Lausunnossa ei ainoastaan kuvata tietoja, vaan niiden pohjalta tehdään myös lääkärin arvio ja johtopäätökset. Eli pelkkä tiedon esittäminen ei riitä, vaan lääkärin tehtävä on myös tulkita sitä. Esimerkiksi arvio työkyvyttömyyden kestosta tulee kuvata ja perustella suhteessa löydöksiin, oireisiin ja hoidon vaiheeseen. Ja neljäs, viimeinen periaate on jäsennelty ja ymmärretty esitystapa. Selkeästi kirjoitettu tieto on helpommin tulkittavissa, erityisesti silloin, kun päätös tehdään asiakirjojen perusteella. Kun nämä periaatteet toteutuvat, hyödyt näkyvät kaikille osapuolille. Potilaalle tämä tarkoittaa sitä, että oikeusetuuteen voidaan arvioida nopeammin ja varmemmin, eikä toimeentulo viivästy puutteellisen tiedon vuoksi. Lääkärille se tarkoittaa sujuvampaa kirjoittamista. Oikeat asiat tulevat kuvattua yhdellä kertaa, eikä tietoja tarvitse täydentää jälkikäteen. Vakuutuslaitoksille se mahdollistaa päätösten tekemisen kerralla riittävän tiedon pohjalta, ilman lisäselvityspyyntöä. Käytännössä tämä siis tarkoittaa vähemmän viivettä, vähemmän epäselvyyttä ja sujuvampaa prosessia meille kaikille.